Mitä? Suksin pittu mun paikka. Vähä suksi. Tosin, se ei oo hyvä, ettei oo lainu saitella joku. Oli Revitsevis 4, eikö mikä toi countdownit? Lukas varma. No ei. Herska. Seppi on vähän niinku... Seppi hätty. Ottais tornadosta lähemään, mitä vittuu se tee? En hän otakko, mulla on toi vittu dotti. No missä poppi? Sehän on poppi. Vittu, nopeat. Mitä vittua? Mitä? Mä en ainakaan ollu siellä. No mä ainakin menisin bossi, ei bossi, mä en oo kattonut yhtä missä teho oli. Mä nyt ainakin oletin kanssa, että... Tonttut. Mä oon kerätty siihen. Mitä se ylös? Missä on? Tänäs mun no, jos sä vitu ottaisko globaalilla. Mä oon siellä. Vittu runkku. Vois mä hopin. Mä heitän. Ota vaan yle. Mitä sä oppitilan? Paljon hoppia. Tulla on yks. Tehokin taitaa olla yks. Juu, no huudelkaa kun tarvii. Tai kun loppuu. Forpea ränsi vielä hetki, 6 sekuntia. Mä heitän. Vittu tässä on Thaddeus R vetäs uudes versio tähän vittu api. Mä tähän vitu on se strike, tää on tällä kesken ruutu tommonen nuoli. Mene punan. Mä niin etten nää vitu sen väliin. Se on keltainen. Mulla. Saattaa olla vihreä. En saa pois. Kattu lähe juttu. Mä laitan, mä laitan. Sä laitat, sä laitat. Yhtä päin kaumas. Ei oo. Juu, laita. Onks kapsul vielä edelleen? Ei oo. No voi vittu! Vittu sä! Vähän nyt silmät auki. Vittu samanlainen nuoli. Noi tulee tuolta. Toista ei vaan nuolta. Niin. Sama nuoli. Ei sit oo mitään. Ei sama nuoli, kun silloin sä viimeks kusit homma. Sama nuoli. Sama nuoli.